Oppitunti 1. Neuvottelun vivahteet. Hyvää iltaa, Anna. Oletko kuullut viimeaikaisista sopimusneuvotteluista? Hyvää iltaa, John. Kyllä, olen seurannut asiaa tarkasti. Panokset ovat melko korkeat. Niin ne ovat. Neuvotteluista vastaava brittiläinen virkamies vakuutti minulle yksiselitteisesti, että näistä keskusteluista seuraisi jotain hyvin merkittävää. Se on lupaava uutinen. Mistä erityisistä eduista neuvotteluissa keskusteltiin? Virkamies mainitsi mahdolliset taloudelliset tuet ja kauppasopimukset, jotka voisivat parantaa suhteita. Kauppasuhteiden vahvistaminen hyödyttäisi merkittävästi molempia osapuolia. Ehdottomasti. Taloudellinen yhteistyö johtaa usein molemminpuoliseen vaurauteen. Uskon, että kauppasopimukset voivat myös luoda työpaikkoja. Kyllä, lisääntynyt kauppa voi vauhdittaa kasvua eri aloilla. Onko keskusteluissa esitetty huolenaiheita? Jotkut virkamiehet ilmaisivat huolensa sääntöjen noudattamisesta ja läpinäkyvyydestä. Tämä on aiheellinen huolenaihe. Läpinäkyvyys edistää luottamusta neuvotteluosapuolten välillä. Aivan oikein. Brittiläinen virkamies korosti selkeiden ohjeiden tarvetta jatkossa. Arvostan heidän sitoutumistaan vastuullisuuden ylläpitämiseen. Se on välttämätöntä minkä tahansa sopimuksen onnistumisen kannalta. Miten luulet yleisön suhtautuvan näihin neuvotteluihin? Yleisön mielipide vaikuttaa varovaisen optimistiselta. Monet toivovat myönteisiä tuloksia. On tärkeää, että yleisö kokee olevansa mukana tällaisissa merkittävissä päätöksissä. Kyllä, läpinäkyvyys yhteisön kanssa voi vahvistaa sopimuksen kannatusta. Mitä jatkotoimia on odotettavissa näiden neuvottelujen jälkeen? Sopimusten hahmottelemiseksi todennäköisesti luodaan täytäntöönpanokehys. Selkeän viitekehyksen luominen on ratkaisevan tärkeää onnistumisen kannalta. Odotan myös, että yleisölle tiedotetaan säännöllisesti. Tämä auttaa lieventämään mahdollisia huolenaiheita prosessin aikana. Viestintä on elintärkeää odotusten hallinnassa. Oletko miettinyt, miten tämä sopimus voisi vaikuttaa kansainvälisiin suhteisiin? Ehdottomasti. Paremmat suhteet voivat johtaa suurempaan yhteistyöhön globaaleissa kysymyksissä. Ilmastonmuutoksen ja turvallisuuden kaltaiset kysymykset ovat keskeisiä yhteistyöalueita. Kumppanuudet todellakin edistävät vahvempia vastauksia globaaleihin haasteisiin. Toivon, että neuvottelut johtavat pysyvään muutokseen. Jaan toiveesi, Anna. Pysyvä muutos vaatii kaikkien osapuolten sitoutumista. On jännittävää todistaa historian syntymistä. Kyllä, tässä prosessissa mukana oleminen voi vaikuttaa merkittävästi tulevaisuuteen. Odotan innolla, että pääsen seuraamaan kehitystä tarkasti. Yhdessä voimme pysyä ajan tasalla tästä ratkaisevasta matkasta kohti edistystä. Oppitunti 2. Täydellisen viihtyisän nurkkauksen luominen. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko miettinyt, miten voisimme parantaa lukutilaamme? Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, olen harkinnut joitakin lisäyksiä, jotta siitä tulisi kutsuvampi. Uskon, että pieni sivupöytä kirjoille tai kuumalle juomalle täydentää viihtyisän nurkkauksen. Kuulostaa loistavalta idealta. Sivupöytä toisi mukavuutta ja mukavuutta.
Juuri niin. Se tekee paljon helpommaksi nauttia lempiteetäni lukiessani. Voin kuvitella käpertyväni kirjan ja lämpimän juoman kanssa aivan vieressäni. Se lisää kokonaisvaltaista rentouttavaa tunnelmaa, eikö niin? Todellakin. Viihtyisän nurkkauksen tulisi tuntua intiimiltä ja rauhoittavalta. Millaisen tyylisen sivupöydän kuvittelet tilaamme? Kuvittelen puupöydän, ehkä maalaismaisella viimeistelyllä täydentämään sisustusta. Maalaismainen ilme sopisi kauniisti yhteen olemassa olevien huonekalujemme kanssa. Se toisi ripauksen lämpöä, vahvistaisi kodikkuutta. Pitäisikö meidän harkita myös lamppua lisävalaistukseksi? Lamppu varmasti parantaisi tunnelmaa, etenkin iltaisin lukemista varten. Pehmeä hehku loisi rauhallisen tunnelman. Kyllä, se auttaisi minimoimaan silmien rasitusta, kun luemme yöllä. Oletko harkinnut myös joidenkin koristeelementtien sisällyttämistä? Se on erinomainen ajatus. Ehkäpä jotkut pienet kasvit voisivat lisätä luonnollisen säväiksen. Vehröys kirkastaa aina tilaa ja puhdistaa ilmaa. Voisin myös lisätä koristeellisia kirjanmerkkejä sivupöytään. Se palvelisi sekä toiminnallista että esteettistä tarkoitusta. Nautin ajatuksesta, että viihtyisässä nurkkauksessamme on henkilökohtaisia yksityiskohtia. Persoonalliset yksityiskohdat tekevät tilasta ainutlaatuisen meidän. Entä tyynyt tai peitto? Ne lisäisivät mukavuutta. Kyllä, pehmeät tyynyt ja lämmin viltti kutsuisivat meidät rentoutumaan. Voisin löytää värikkään viltin piristämään aluetta. Väripilkku olisi virkistävää ja iloista. Älkäämme unohtako itse kirjoja. Todellakin. Lempikirjallisuuden pitäminen käden ulottuvilla on välttämätöntä. Olen innoissani voidessani esitellä koko elmaani viihtyisässä nurkkauksessamme. Tästä nurkasta tulee meille molemmille pyhäkkö. Kuvittelen sen olevan täydellinen paikka hiljaiselle pohdinnalle ja nautinnolle. Tällaisen tilan luominen parantaa yleistä hyvinvointiamme. Olen samaa mieltä. Kirjojen parissa viettäminen mukavassa nurkassa tuo iloa. Pitäisikö meidän suunnitella päivä kaikkien tarvittavien tavaroiden keräämiseksi? Kyllä, se olisi hauska retki. Odotan sitä innolla. Yhdessä voimme tehdä viihtyisästä nurkkauksestamme totta. En malta odottaa, että näen miten kaikki loksahtaa kohdalleen. Tästä tulee varmasti meidän suosikkipaikka kotona. Oppitunti 3. Valmistautuminen matkalle lemmikkien kanssa. Hyvää huomenta, Anna. Oletko valmis matkaamme varten? Hyvää huomenta, John. Uskon olevani valmis, mutta minun täytyy pakata myös kissaani varten. Lemmikkieläimen pakkaaminen voi olla monimutkaista. Mitä aiot ottaa mukaan? Olen jo lisännyt lemmikkien kuljetuskopan pakkauslistalleni. Se on välttämätöntä kissan kanssa matkustaessa. Se varmistaa niiden turvallisuuden. Kyllä, priorisoin aina heidän mukavuuttaan matkoilla. Pitääkö kissalle ottaa myös ruokaa? Ehdottomasti. Aion pakata tarpeeksi ruokaa koko matkalle. Se on viisasta. Riittävä ruoka ehkäisee stressiä. Minun täytyy tuoda myös niiden lempiherkut. Ne voivat olla rauhoittavia lemmikeille.
Herkut voivat tehdä kokemuksesta kisoollesi nautinnollisemman. Pitäisikö minun ottaa mukaan myös vettä? Kyllä, veden ottaminen mukaan on ratkaisevan tärkeää. Nesteytys on tärkeää matkustamisen aikana. Pakkaan mukaan kätevästi kannettavan vesikulhon. Se on erittäin käytännöllistä. Lemmikit voivat tulla janoisiksi, etenkin pitkien matkojen aikana. Onko mielestäsi muita olennaisia asioita, joita minun pitäisi ottaa huomioon? Voit halutessasi ottaa mukaan pienen peiton tai lelun mukavuutta varten. Tuo on loistava idea. Tutut asiat voivat auttaa vähentämään ahdistusta. Lisäksi sinulla tulisi olla hihna, jos aiot viedä kissasi ulos. Minulla on tällä hetkellä valjaat ja talutushihna valmiina ulkoilua varten. Täydellistä. Kissan turvallinen olo antaa sille mahdollisuuden tutkia ympäristöä turvallisesti. Tarkistan myös lemmikkien tuomista kohteeseemme koskevat matkustussäännöt. Se on fiksu päätös. Näiden sääntöjen ymmärtäminen on välttämätöntä sujuvan matkan kannalta. Arvostan aina hyödyllisiä neuvojasi, John. Autan mielelläni. Lemmikkien kanssa matkustaminen voi olla palkitsevaa. Kyllä, nautin seikkailujen jakamisesta karvaisen ystäväni kanssa. Kissasi varmasti arvostaa ponnistelujasi sen mukavan olon varmistamiseksi. Toivon niin. Haluan heidän tuntevan olonsa rentoutuneeksi matkan aikana. Rentoutunut lemmikki johtaa usein miellyttävämpään kokemukseen kaikille. Alan nyt järjestellä kaikkea, jotta en unohda mitään. Kuulostaa järkevältä suunnitelmalta. Valmistautuminen on avain onnistuneeseen matkaan. Olen innoissani matkastamme ja vielä enemmän sen jakamisesta kissani kanssa. Se on varmasti seikkailu täynnä ihania muistoja. Oppitunti 4. Ammattimaisen pukeutumisen tärkeys. Hyvää huomenta, Anna. Oletko valmistautunut ensi viikon suureen kokoukseen? Hyvää huomenta, John. Kyllä, aion pukeutua tilaisuutta varten tyylikkäästi. Se on viisas päätös. Ammattimainen pukeutuminen luo usein positiivisen vaikutelman. Totta kai. Uskon, että ensivaikutelmilla on suuri merkitys. Olen samaa mieltä. Pukeudun pukuun osoittaakseni sitoutumiseni ja vakavuuteni. Puku viestii itsevarmuutta ja ammattimaisuutta. Näytät tyylikkäältä. Kiitos, Anna. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty asu kokousta varten? Harkitsen räätälöityä blazeria ja räätälöityjä housuja. Kuulostaa tyylikkäältä ja sopivalta. Aiotko sinäkin pukea puseron päälle? Kyllä, aion käyttää klassista valkoista puseroa. Se on ajaton ja monikäyttöinen. Valkoinen pusero sopii hyvin yhteen lähes minkä tahansa asun kanssa. Se on loistava valinta. Haluan varmistaa, että esiinnyn pätevänä ja luotettavana ihmisenä. Vaatteesi voi vaikuttaa merkittävästi siihen, miten muut sinut näkevät. Haluan myös tuntea oloni mukavaksi vaatteissani kokouksen aikana. Mukavuus on välttämätöntä. Rento olotila antaa sinulle mahdollisuuden keskittyä esitykseesi. Pyrin asussani tasapainottamaan tyylin ja käytännöllisyyden. Tuo on fiksu lähestymistapa. Harkitsetko lisävarusteita?
Ajattelin käyttää yksinkertaisia mutta tyylikkäitä koruja, ehkä nappikorvakoruja. Se täydentäisi ulkonäköäsi häiritsemättä kuitenkaan. Juuri niin. Hienovarainen kosketus voi parantaa ammattimaisuutta. Entä kenkäsi? Onko sinulla mielessäsi pari? Aion käyttää klassisia korkokenkiä. Ne ovat sekä tyylikkäät että ammattimaiset. Korkokengät voivat huokua itsevarmuutta, varsinkin räätälöityjen vaatteiden kanssa yhdistettynä. Olen samaa mieltä. On tärkeää, että jokainen yksityiskohta on kohdallaan. Mitä mieltä olet itse tapaamisesta? Olen innoissani, mutta hieman hermostunut. Haluan ilmaista ajatukseni selkeästi. Hyvin pukeutuminen voi lisätä itseluottamusta tällaisissa tilanteissa. Uskon, että se voi myös auttaa rauhoittamaan hermojani. Asukokonaisuuden valmistelu on osa onnistuneen esityksen varmistamista. Kyllä, se edistää yleistä valmiuttani kokoukseen. Olen varma, että teet positiivisen vaikutuksen kaikkiin läsnäolijoihin. Kiitos kannustuksestasi, John. Se merkitsee paljon. Odotan innolla, kuinka hyvin esität ideasi. Yhdessä voimme luoda ammattimaisen ilmapiirin, joka kannustaa menestykseen. Ehdottomasti. Hyvin pukeutuminen luo tunnelmaa koko kokoukselle. Oppitunti 5. Alcottin perheen perintö. Hyvää huomenta, Anna. Oletko koskaan lukenut Alcottin perheestä? Hyvää huomenta, John. Kyllä, olen lukenut heistä joitakin kiehtovia tarinoita. Heidän tarinansa on varsin merkittävä. Kirjailija Louisa May Alcott eli kiehtovan elämän. Todellakin. Hän elätti perhettään kirjoittamisellaan. Se on varsin inspiroivaa. Hän otti myös vastuulleen 4 sisarensa hoitamisen. Sen on täytynyt olla haastava tehtävä. Kotitalouden hoitaminen vaatii paljon vaivaa. Todellakin. Luisalla oli merkittävä rooli perheensä elättämisessä. Kiitän hänen omistautumistaan. Hän teki usein suurimman osan sisartensa hoitamiseen liittyvästä työstä. Kyllä, hänen elämänkokemuksensa vaikuttivat suuresti hänen kirjoittamiseensa. Näen, miten hänen vastuunsa perheestä on muokannut hänen luonnettaan. Pikkunaiset on upea kuvaus hänen elämästään siskojensa kanssa. Hahmot koskettavat monia lukijoita. Ne kuvaavat sisaruuden iloja ja haasteita. Uskon, että sisarten välinen side heijastelee Louisan tosielämän kokemuksia. Miten hänen kasvatuksensa vaikutti hänen näkemykseensä naisten rooleista? Louisa puolusti naisten oikeuksia ja itsenäisyyttä teoksissaan. Se oli hänen aikanaan varsin edistyksellistä. Hän raivasi tietä tuleville sukupolville. Hänen päättäväisyytensä kirjoittaa naisten sisäisestä elämästä oli uraauurtavaa. Oli virkistävää nähdä naishahmoja, joilla oli syvyyttä ja tavoitteita. Monet lukijat löytävät inspiraatiota hänen tarinoistaan. Ne kannustavat sinnikkyyteen ja rohkeuteen. On kiehtovaa, miten hänen henkilökohtaiset haasteensa muovasivat hänen uskomuksiaan. Kyllä, hänen sitoutumisensa perheeseen ja velvollisuuksiin pysyy keskeisenä hänen kirjoittamisessaan. Miten Alcottin perhe hoiti talouttaan vaikeina aikoina?
Perheellä oli usein taloudellisia vaikeuksia. Louisa työskenteli väsymättä elättääkseen perheensä. On sydäntä lämmittävää nähdä, miten hän tasapainotteli intohimonsa ja vastuunsa. Hänen sinnikkyytensä on esimerkki sinnikkyyden tärkeydestä vaikeina aikoina. Mietin, miten sisarten välinen dynamiikka kehittyi heidän kasvaessaan. Heidän suhteensa kypsyivät, samoin kuin heidän ymmärryksensä elämän monimutkaisuudesta. Sen on täytynyt olla kaunis muodonmuutos, täynnä naurua ja haasteita. Kyllä, he pysyivät läheisinä yksilöllisistä poluistaan huolimatta. Alcottin sisaret todella edustavat perhesiteiden vahvuutta. Heidän perintönsä inspiroi edelleen lukijoita ympäri maailmaa. Odotan innolla pikkunaisia uudelleen. Se tuntuu ajattomalta. Jokainen lukukerta paljastaa uusia oivalluksia heidän elämästään ja kamppailuistaan. Kiitos, että keskustelit Alcottin perheestä kanssani, John. Nautin aina näiden rikkaiden historiallisten asioiden tutkimisesta kanssasi, Anna. Oppitunti 6. Ammattimaisuuden merkitys. Hyvää iltaa, Anna. Oletko huomannut, kuinka jotkut kollegat ovat erittäin keskittyneitä työhönsä? Hyvää iltaa, John. Kyllä, minäkin näen sen. Heidän omistautumisensa on vaikuttavaa. Ymmärrän, miksi he ovat tärkeitä työpaikalla. He edistävät merkittävästi tiimin menestystä. Todellakin, heidän sitoutumisensa johtaa usein erinomaisiin tuloksiin. Miten uskot heidän keskittymisensä vaikuttavan työympäristöön kokonaisuudessaan? Kun yksilöt ovat sitoutuneita, se motivoi myös muita parantamaan suoritustaan. Juuri niin. Keskittynyt tiimi edistää tuottavuuden ja erinomaisuuden kulttuuria. Lisäksi se kannustaa tiimin jäseniä yhteistyöhön ja innovaatioihin. Se on olennainen osa-alue. Tiimityöskentely kukoistaa ympäristöissä, joissa ihmiset ovat intohimoisia työtään kohtaan. Arvostan sitä, miten keskittyneet ihmiset usein jakavat tietämystään. Asiantuntemuksen jakaminen hyödyttää kaikkia ja edistää osaamisen kehittymistä. Mielestäni myös keskittyneet työntekijät tarttuvat haasteisiin helpommin. Kyllä, he näkevät haasteet pikemminkin kasvun mahdollisuuksina kuin esteinä. Heidän näkökulmansa kannustaa ennakoivaan ajattelutapaan tiimissä. Oletko nähnyt mitään erityisiä esimerkkejä tästä keskittymisestä käytännössä? Huomasin työtoverin, joka vastoinkäymisistä huolimatta pysyy päättäväisenä saavuttamaan projektin tavoitteet. Se on kiitettävää. Sinnikkyys voi usein johtaa läpimurtoihin. Uskon, että tällainen päättäväisyys innostaa muitakin säilyttämään samanlaisen asenteen. Kyllä, esimerkillä johtaminen on voimakas keino luoda yhtenäinen rintama. Mitä ominaisuuksia pidät tärkeinä keskittymisen ylläpitämiseksi? Hyvä ajanhallinta ja tehokas priorisointi ovat ratkaisevan tärkeitä. Olen täysin samaa mieltä. Nämä taidot antavat yksilöille mahdollisuuden jakaa energiansa viisaasti. Lisäksi häiriötekijöiden poistaminen on tärkeää keskittymisen ylläpitämiseksi. Se voi olla haastavaa, etenkin kiireisillä työpaikoilla. Strategioiden, kuten erityisten tavoitteiden asettamisen, toteuttaminen voi auttaa torjumaan häiriötekijöitä. Säännöllinen tavoitteiden asettaminen voi ohjata työntekijöitä ja antaa suunnan.
Tämä lähestymistapa voi myös parantaa kokonaisvastuuta. Odotan innolla, miten kollegamme voivat jatkaa keskittymiskykynsä parantamista. On jännittävää nähdä joukkueemme kasvua ja kehitystä. Ammattimaisuus on ratkaisevan tärkeää sekä yksilön että yhteisön menestykselle. Ehdottomasti. Jatkakaamme toistemme tukemista pyrkimyksissämme kohti parempaa keskittymistä. Yhdessä voimme luoda sitoutuneemman ja tuottavamman työympäristön. Olen innoissani siitä, minkälaisen vaikutuksen voimme saada aikaan yhtenäisenä tiiminä. Oppitunti 7. Johnin taiteellisen intohimon tutkiminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko koskaan nähnyt maalauksiani? Hyvää iltapäivää, John. En ole nähnyt heitä, mutta olen kuullut harrastuksestasi. Kyllä, harrastukseni on maalaaminen. Keskityn pääasiassa öljyvärimaalaukseen. Kuulostaa kiehtovalta. Öljyvärimaalaus mahdollistaa rikkaat värit ja tekstuurit. Todellakin. Rakastan sitä, miten eloisia värit voivat olla öljyväreillä. Oletko maalannut pitkään? Aloitin maalaamisen muutama vuosi sitten, mutta siitä on tullut intohimo. On hienoa nähdä, miten harrastuksista voi tulla merkityksellisiä asioita. Olen samaa mieltä. Saan suurta iloa ajatusteni ja tunteideni ilmaisemisesta taiteen kautta. Onko sinulla lempiaihetta maalata? Nautin maisemien maalaamisesta. Luonto inspiroi minua suuresti. Maisemat voivat olla todella lumoavia. Ne tarjoavat rauhan tunteen. Kyllä, ne antavat minulle myös mahdollisuuden kokeilla erilaisia valoja ja varjoja. Oletko koskaan esitellyt maalauksiasi julkisesti? Olen. Osallistuin paikallisille taidemessuille. Sen on täytynyt olla jännittävä kokemus. Miten se meni? Aluksi olin hermostunut, mutta se osoittautui palkitsevaksi kokemukseksi. Voin kuvitella, kuinka tyydyttävää on jakaa työnsä muiden kanssa. Oli uskomatonta nähdä ihmisten arvostavan taidettani. Mien jopa joitakin maalauksiani. Se on upea saavutus. Sen täytyy tuntua vahvistavalta. Niin todellakin. On palkitsevaa tietää, että muut nauttivat työstäni. Saatko usein palautetta maalauksistasi? Kyllä, arvostan rakentavaa kritiikkiä. Se auttaa minua kasvamaan taiteilijana. Se on upea ajattelutapa. Se osoittaa sitoutumisesi kehittymiseen. Uskon, että jokainen maalaus opettaa minulle jotain uutta. Onko olemassa taiteilijoita, jotka inspiroivat työtäsi? Ehdottomasti. Ihailen Vincent van Goghin ja Claude Monetin töitä. Heillä molemmilla on niin ainutlaatuinen tyyli. Heidän värien käyttönsä on lumoavaa. Kyllä, heillä on kyky vangita tunteita ja kauneutta taiteessaan. Oletko koskaan harkinnut virallisten taidekurssien käymistä? Olen ajatellut sitä. Muodollinen koulutus voisi hioa taitojani entisestään. Se voisi tarjota arvokkaita tekniikoita maalaustesi parantamiseksi. Kuvittelen, että kokeneelta taiteilijoilta oppiminen olisi inspiroivaa. Työpajat ja kurssit voivat myös edistää yhteyksiä muihin taiteilijoihin. Se olisi hyödyllistä. Kokemusten jakaminen voi johtaa uusiin ideoihin.
Haluaisin nähdä lisää töitäsi. Ehkä voisit järjestää pienen näyttelyn. Mielenkiintoinen ajatus, Anna. Harkitsen sitä tulevaisuudessa. Uskon, että sinulla on lahjakkuutta jaettavaksi laajemmalle yleisölle. Kiitos kannustuksestasi. Taide todella rikastuttaa elämääni. Odotan innolla taiteellisen matkasi avautumista. Yhdessä jatkakaamme taiteen ja luovuuden kauneuden tutkimista. Oppitunti 8. Asiakaskunnan laajentaminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko harkinnut markkinointistrategiaamme uudelle tuotelinjalle? Hyvää iltapäivää, John. Kyllä, mielestäni meidän on tutkittava luovia lähestymistapoja. Hyvä idea. Innovatiiviset strategiat voisivat houkutella laajemman asiakaskunnan. Ehdottomasti. Monimuotoisten väestöryhmien tavoittaminen on olennaista kasvullemme. Mitä erityisiä strategioita sinulla on mielessäsi, jotka voisivat vedota laajempaan yleisöön? Voisimme hyödyntää sosiaalisen median markkinointia tehokkaammin. Sosiaalinen media tarjoaa valtavan potentiaalin tavoittaa erilaisia asiakassegmenttejä. Kohdennettu mainoskampanja voisi esitellä tuotteitamme tietyille kohderyhmille. Lisäksi kiinnostava sisältö voi auttaa luomaan jännitystä brändimme ympärille. Pidän ajatuksesta järjestää interaktiivisia kampanjoita tai kilpailuja verkossa. Kilpailut sitouttavat asiakkaita ja lisäävät samalla brändin näkyvyyttä merkittävästi. Voisimme myös tehdä yhteistyötä vaikuttajien kanssa laajentaaksemme tavoittavuuttamme. Yhteistyö vaikuttajien kanssa tuo usein tuotteellemme uskottavuutta. Heidän suosituksensa voi esitellä brändimme heidän omistautuneille seuraajilleen. Entä jos tutkisimme kumppanuuksia muiden brändien kanssa, jotka ovat arvojemme mukaisia? Erinomainen pointti. Yhteistyö voi hyödyttää molempia brändejä. Yhteiset markkinointitoimet voisivat myös vähentää kustannuksia ja samalla lisätä näkyvyyttä. Olen nähnyt onnistuneiden yhteistyöprojektien johtavan myynnin ja bränditietoisuuden kasvuun. Kyllä, ja se edistää yhteisöllisyyttä eri brändien ja niiden yleisöjen välillä. Meidän tulisi myös harkita tuotevalikoimamme monipuolistamista, jotta se vastaisi erilaisiin mieltymyksiin. Tuotevalikoimamme laajentaminen voisi houkutella uusia asiakkaita, jotka arvostavat monipuolisuutta. Olen samaa mieltä. Markkinatutkimuksen tekeminen voisi antaa arvokasta tietoa asiakkaiden tarpeista. Asiakaskuntamme ymmärtäminen auttaa meitä palvelemaan heitä paremmin. Mitä mieltä olet tapahtumien järjestämisestä tuotteidemme mainostamiseksi? Tapahtumien järjestäminen voi luoda henkilökohtaisen yhteyden asiakkaisiimme. Interaktiiviset kokemukset antavat asiakkaille mahdollisuuden olla vuorovaikutuksessa brändimme kanssa henkilökohtaisesti. Uskon, että se lisää asiakasuskollisuutta ja kannustaa puskaradioon. Se on uskomattoman tärkeää. Tyytyväiset asiakkaat jakavat usein positiivisia kokemuksiaan. Odotan innolla, että pääsen keksimään lisää ideoita siitä, miten voisimme laajentaa tavoittavuuttamme. Yhdessä voimme kehittää kokonaisvaltaisen strategian, joka toimii tehokkaasti. Odotan innolla, miten nämä aloitteet auttavat kasvattamaan asiakaskuntaamme. Oppitunti 9. Paikallisen puiston löytäminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko käynyt naapurustomme uudessa puistossa? Hyvää iltapäivää, John. Kyllä,
kävin siellä viime viikonloppuna. Se oli ihana. Olen kuullut, että siellä on kävelyreittejä. Millaisia ne olivat? Kävelyreitit ovat hyvin hoidettuja ja tarjoavat kauniita maisemia. Kuulostaa houkuttelevalta. Millaisia puita ja kasveja näit? On olemassa useita lajeja, kuten tammea ja vaahteraa. Kukat ovat eloisia. Sen täytyy olla ihana paikka rentoutua ja olla yhteydessä luontoon. Ehdottomasti. Tunsin rauhan tunteen kävellessäni poluilla. Huomasitko, että puistossa oli paljon ihmisiä, jotka nauttivat siitä? Kyllä, aika moni perhe oli ulkona nauttimassa itsestään. Ymmärtääkseni heillä on myös leikkikenttä. Miltä se näytti? Leikkikenttä on upea. Se on varustettu moderneilla keinuilla ja liukumäillä. Kuulostaa hyvältä idealta lapsiperheille. Todellakin. Useat lapset leikkivät iloisesti. Heidän naurunsa lisäsi tunnelmaa. Leikkikenttä vahvistaa puiston yhteisöllisyyden tunnetta. Huomasin monien ihmisten pitävän piknikkejä nurmikolla. Piknikalue kannustaa seurusteluun ja ulkona viihtymiseen. Kyllä, ihmiset olivat levittäneet vilttejä ja tuoneet herkullista ruokaa. Oliko piknikillä vai nautitko vain tunnelmasta? Minulla ei ollut piknikiä, mutta olisinpa sitä harkinnut. Ensi kerralla otan mukaan jotain eväät. Se tekisi kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Aion kerätä ystäviä piknikille puistoon. Kuulostaa ihanalta. Se olisi ihana tapa viettää aikaa yhdessä. Ruokailun jälkeen voisimme myös tutustua kävelyreitteihin. Aktiviteettien yhdistäminen tekee päivästä täynnä hauskaa ja rentouttavaa. En malta odottaa, että pääsen takaisin ja kokemaan puiston uudelleen. Ehkä voisimme järjestää piknikin yhdessä. Haluaisin kovasti. Suunnitellaan se pian. Voimme kutsua muita yhteisössämme. He saattavat pitää siitä myös. Se varmasti vahvistaisi yhteenkuuluvuuden tunnetta naapureiden keskuudessa. Tämän puiston kaltaiset paikat kannustavat sosiaalisiin yhteyksiin, mikä on tärkeää. Olen samaa mieltä. Ulkona vietetty aika voi parantaa hyvinvointiamme. Olen iloinen kuullessani, että nautit vierailustasi. Kiitos, John. Odotan innolla monia muitakin ikimuistoisia kokemuksia siellä. Tehdään seuraavasta vierailustamme ikimuistoinen tapahtuma täynnä naurua, hyvää ruokaa ja luontoa. Oppitunti 10. Markkinointiyhteistyön tutkiminen. Hyvää huomenta, Anna. Toivottavasti voit hyvin tänään. Hyvää huomenta, John. Voin hyvin, kiitos. Mitä sinulla on tänään mielessäsi? Halusin palata keskusteluumme liiketoimintastrategioidemme laajentamisesta. Kuulostaa järkevältä. Mitä erityisiä alueita harkitset? Mielestäni meidän pitäisi keskustella mahdollisista markkinointiyhteistyöistä. Yhteistyö voi laajentaa tavoittavuuttamme huomattavasti. Olen avoin tämän tutkimiselle lisää. Hienoa! Yhteistyö muiden brändien kanssa voi esitellä tuotteitamme uusille yleisöille. Kyllä, ja se voi luoda yhteisöllisyyden tunnetta samanhenkisten yritysten välille.
Ehdottomasti. Yhteistyöllä voitaisiin myös vähentää yksittäisten markkinointikuluja. Tuo on erinomainen pointti. Pitäisikö meidän hahmotella potentiaalisia brändejä, joihin voisimme ottaa yhteyttä? Minulla on mielessäni muutama yritys, jotka sopivat hyvin arvomaailmaamme. Haluaisin kuulla ehdotuksesi. Yksi erottuva tuotemerkki on EcoStyle. He keskittyvät kestäviin tuotteisiin. EcoStyle sopisi meille erinomaisesti. Heidän yleisönsä vastaa kohderyhmäämme. Juuri niin. Heidän sitoutumisensa kestävään kehitykseen resonoi brändimme eetoksen kanssa. Millaista yhteistyötä näet heidän kanssaan? Ehkä yhteisbrändätty kampanja, jossa esitellään molempia tuotteitamme. Se voisi herättää huomiota ja herättää kiinnostusta molemmissa asiakaskunnissa. Entä jos järjestäisit yhteisen tapahtuman kampanjan edistämiseksi? Yhteinen tapahtuma loisi asiakkaillemme ikimuistoisia kokemuksia. Voisimme tarjota näytteitä molemmista merkeistä. Se olisi houkuttelevaa osallistujille. Pidän ideasta. Arpajaisten tarjoaminen voisi myös lisätä sitoutumista. Kyllä, kaikki rakastavat hyviä arvontoja. Ne kannustavat jakamaan sisältöä sosiaalisessa mediassa. Onko mielestäsi muita merkkejä, joihin meidän kannattaisi ottaa yhteyttä? Harkitsin myös Trendyhomea, suosittua sisustusyritystä. Trendyhomella on huomattava seuraajakunta. Yhteistyö heidän kanssaan voi tuottaa erinomaisia tuloksia. Voisimme luoda erityisen malliston, joka yhdistäisi tyylejämme tehokkaasti. Kuulostaa jännittävältä. Tuotteidemme välinen synergia voisi herättää kohinaa. Lisäksi niiden estetiikka täydentää brändi-imagoamme kauniisti. Pitäisikö meidän laatia tarjous molemmille tuotemerkeille? Kyllä. Hyvin harkittu ehdotus voisi korostaa yhteistyön hyötyjä. Meidän tulisi korostaa keskinäistä kasvua ja yhteisiä yleisöjä. Laadin alustavan luonnoksen ehdotukselle. Kun teet niin, voimme hioa sitä yhdessä ennen kuin otat yhteyttä. Odotan innolla yhteistyötä kanssamme tässä asiassa. Yhdessä voimme luoda vahvoja kumppanuuksia, jotka parantavat brändimme näkyvyyttä. Ehdottomasti. Tulevaisuus näyttää lupaavalta näiden mahdollisten yhteistyöhankkeiden myötä. Oppitunti 11. Uudelleen brändäyksen taito. Hyvää iltapäivää, Anna. Olen miettinyt brändimme identiteettiä. Hyvää iltapäivää, John. Mitä erityisiä näkökohtia siinä harkitset? Pohdin tässä vaiheessa, onko uudelleen brändäys tarpeen. Hyvä pointti. Uudelleen brändäys voi tuoda uutta eloa imagoon. Juuri niin. Se voisi houkutella uusia asiakkaita ja herättää uudelleen kiinnostuksen olemassa olevien keskuudessa. Oletko huomannut merkkejä, jotka viittaavat muutoksen tarpeeseen? Olen havainnut sosiaalisen median alustoillamme sitoutumisen vähenemistä. Se on huolestuttavaa. Yleisömme kanssa vuorovaikuttaminen verkossa on ratkaisevan tärkeää brändiuskollisuuden kannalta. Kyllä, brändi-identiteettimme päivittäminen voi auttaa meitä luomaan paremman yhteyden kohdeyleisöömme. Uudistettu visuaalinen ilme voisi tehdä brändistämme houkuttelevamman. Mitä uudelleen brändäyksen elementtejä pidät tärkeimpinä huomioon otettavina? Ensinnäkin meidän tulisi arvioida logomme ja värimaailmamme.
Nuo tekijät vaikuttavat merkittävästi ensivaikutelmaan. Lisäksi voisimme arvioida viestimme uudelleen varmistaaksemme, että se vastaa nykyisiä trendejä. Vahva viesti voi luoda emotionaalisia yhteyksiä asiakkaisiin. Oletko miettinyt, miten voisimme mitata uudelleenbrändäyksen tehokkuutta? Se on tärkeä kysymys. Meidän on määriteltävä selkeät mittarit menestykselle. Ehkä sosiaalisen median seuraaminen olisi hyvä alku. Kyllä, voisimme mitata seuraajien määrän ja vuorovaikutuksen kasvua. Kyselytutkimukset voisivat myös auttaa mittaamaan asiakkaiden käsityksiä ennen uudelleenbrändäystä ja sen jälkeen. Palautteen kerääminen suoraan asiakkailta tarjoaa korvaamatonta tietoa. Lisäksi myyntitietojen seuranta näyttää meille, vaikuttaako uudelleenbrändäys liikevaihtoon. Ehdottomasti. Parantuneet myyntiluvut osoittaisivat, että ponnistelumme ovat tehokkaita. Meidän tulisi myös harkita erityisten tavoitteiden asettamista sitoutumiselle ja myynnille. Kohdistetut tavoitteet auttavat meitä pysymään keskittyneinä ja arvioimaan edistymistä. Mielestäni teemme perusteellisen analyysin ennen kuin teemme mitään muutoksia. Se varmistaisi, että päätöksemme ovat hyvin perusteltuja. Olen innoissani uudelleenbrändäysaloitteen mahdollisuuksista. Minä myös. Se voisi mullistaa brändimme läsnäolon markkinoilla. Yhdessä voimme luoda entistäkin vakuuttavamman ja merkityksellisemmän brändi-identiteetin. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan tätä muutosmatkaa kanssasi.